hakkaa, niin mä soitan poliisin. Niin. Joo, tiedätkö, me yritetään välttää tässä, että kukaan alkaa hakkaa ketään. Nimenomaan. Tuu hakee ne tavarat, ei tässä ole mitään, niinku ihan niinku rohkeasti vaan. Otetaan ne kamat. Mut tiedätkö, kuvaa vaan, mut lupaat sä olla niinku ihan rauhassa? Ai lupais olla rauhassa. Mä oon jännittänyt perkeleesti. En mä epäile yhtään, tiedätkö? No heidän nyt ne kamat niskaan, panu vittuun, saatana. Hänskättääkö? Tiedätkö, sä voitit jo. Mä oon voittanut aina sut jo henkisesti. Sä muutit mun naapurista vittuun samalla sekunnin. Mä en sanonut sulle mitään muuta Totta kai, mut eikö se kerro just sulle sen, että mua ei niin kiinnosta olla sun tekemisessä? Hei, tälleen ihan niinku oikeesti, mä yritän vielä rakentavasti. Onko ylitse pääsemätöntä, että pyytäisit niiltä kaikilta vanhuksilta, ketä olet pränkännyt, anteeksi? Tiedätkö, jos on ollut joku semmonen tilanne, mistä mä olisin oikeasti henkilökohtaisesti sitä mieltä, että pitäisi pyytää anteeksi, niin kyllä. Mut tiedätkö, mä en tiedä, oot sä Toni huomannut, mut mä oon tänä vuonna oikeasti parantanut mun tapaa. Mä en oo esittänyt, mä en oo kätelty, älä käytä mun nimeä, vaan Toni. Okay. Sano mua vaikka vittu siksi ristiksi vittu ja hyvin haakkasit mut. Oli mikä oli, mut tiedätkö, mä en oo Toni sulle. Parantanut mun tapani ja tälleen. No miksi et sä voi pyytää niitä vanhuksilta anteeksi, ketä sä oot kiusannut? Tiedätkö, kun en mä koe, että mä oon kiusannut ketään. Se on se juttu. Mut tiedätkö, sä voitit jo, me lähdetään, tiedätkö, homma kunnossa. Tos. Onks sun se avain? Eikö itse asiassa? En muista tarvitse. Mä en ajattelin nyt täysin leikelle. Kotkamies on perseestä! Mites sisu? Kaikki hyvin. Sä et alkaa vapisella niinku tää toi. Mä tultiin avannosta, on vähän kylmä, tiedätkö? Missä nykyään asut? En mä sitä kerro. Meinaat sä, että mä saan selville? No tiedätkö, jos saat selville, niin sit sä saat sen selville. No kyllähän mä liikkasin sua. Siis ei vittu. Paljon jengiä. En minä tiedä paljon. 1,5 kiloa. 1,5 kiloa? 1,5 kiloa? No mut tiedätkö, Väijä sai seuraa. Kotkamies. Ai niin, sä sait se. Sun vittu, hei. Sun eniten näyttökertoa nähty video oli on vittu saattanut sen, mikä me otetaan yhteen. Ihana. Mua kohtaan sä et olla hyökkinyt. Hei, en mä hyökännyt sua kohtaan. Otetaan ihan rauhassa. Joo, niin otetaan. Sä voit ottaa. Se on viimeinen kerta, mua kohti tolleen vittu tee. Äijä, mä pelästyin sitä. Joo, niin mäkin sen takia mä kyllä. Kannattaa varmaan pelätä muutenkin. Onko sun osoite vielä laissa? Tiedätkö sä, Eikö sä voi pyytää vaan oikeesti anteeksi, että sä oot kiusannut niitä vanhuksia? mä ymmärsin jo, että se ei oo pyytämässä, koska se ei oo tehnyt kulma heitä. Hän ei koe itse oma tekemään vääräksi. Ja ei silloin väliin, mä puhun näin ihan kansalle, niin kuin sinäkin. Se, että vittu, sä et pysty pyytämään anteeksi asioita, mitkä sä koet tekeväsi oikein, mutta sellaisilta ihmisiltä, joita kohtaa sä teet väärin. Onks niinku, tunneeko sä olevasi mies? Mä tunnen olevani mies, joka haluaisi lähteä. Niin. Mä tunnen olevani mies, joka... Tiedätkö, te voititte, voitte lähteä. Voitko sä lähteä? Voitko Annella? Tai pyydä, voisiko poistua? Olen Sven, mä haluaisin poistua. Olen Sven ja haluaisin poistua. Okei, tuolla pääsit jo tähän ovelle asti. Silloin päästiin se uuden kysymyksen. Älä.